Matteuksen evankeliumin luvussa 16 jakeesta 15 kirjoitetaan seuraavalla tavalla. Hän sanoi heille, kenenkä te sanotte minun olevan? Simon Pietari vastasi ja sanoi, sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, autuas olet sinä Simon, Joonaan poika, sillä ei liha eikä veri ole sitä sinulle ilmoittanut, vaan minun isäni, joka on taivaissa. Ja minä sanon sinulle, sinä olet Pietari, ja tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani, ja Tuonelan portit eivät sitä voita. Tervetuloa teille kaikille, niin täällä paikan päällä olevat, kuin siellä netin ääressä tilaisuutta seuraavat. Tervetuloa Lappeenrannan helluntai-kirkkoon, säveliä menneiltä vuosikymmeniltä musiikkijuhlaan.
Me olemme Anniina ja Mika Turunen ja te olette kaikki sydämellisesti tervetulleita. Lappeenrannan helluntai-seurakunta perustettiin elokuussa 1925, joten tänä vuonna me juhlitaan 100. toimintavuotta. Ja seurakunta juhlii tätä monessa eri tilaisuudessa tämän vuoden aikana. Tämä tilaisuus on ensimmäinen näistä 100-vuotisjuhlista. Seuraava juhla on kohti 3. aamua, pääsiäistapahtuma yhdessä Ilkka Puhakan, Ari Tähkäpään, Jipun ja seurakunnan musiikkivoimien kanssa. Toukokuussa juhlimme sitten yhdessä ICEJ:n kanssa Exodus-juhlassa ja pääjuhlaa vietämme sunnuntaina 14.9.2025. Tässä musiikkijuhlassa meitä palvelee soittokunta, joka on koottu eri puolilta Suomea olevista soittajista ja soittokuntaa johtaa Kari Hämäläinen. Sitten meillä on kitarakuoro ja seurakuntakuoro, jota johtaa Tuulikki Jauhiainen. Tilaisuutta juontaa Tapani Sopanen, alkupuheen pitää Arto Hämäläinen, juhlapuheen Tapio Sopanen ja loppurukouksesta vastaa Petri Viinikkala. Loppurukouksen jälkeen seurakuntamme rukouspalvelijat ovat käytössänne ja esirukouspalvelua on saatavissa tilaisuuden loppuvaiheissa. Tilaisuuden jälkeen me nautimme yhdessä juhlakahvit alakerrassa. Huomenna on kulunut 3 vuotta Venäjän hyökkäyksestä Ukrainaan ja tänään Suomen seurakunnissa rukoillaan Ukrainan itsenäisyyden puolesta ja niin mekin tehdään tässä tilaisuudessa. Hiljennytään yhdessä pyytämään siunausta 100-vuotiaalle seurakunnalle, tälle tilaisuudelle, meille itsellemme ja Ukrainan kansalle. Kiitos rakas taivaan Isä siitä, että sä olet siunannut tätä kaupunkia ja tätä seurakuntaa 100 vuoden ajan. Me kiitetään tästä päivästä ja tästä juhlavuodesta. Me kiitetään tästä hetkestä ja siitä, että me saadaan musiikin sävelin myötä mennä menneisiin aikakausiin ja aikavuosiin ja kiittää yhdessä siitä, että sinä olet tuonut tämän seurakunnan tähän päivään, tälle vuosikymmenelle. Ja me ollaan iloisia siitä ja me halutaan siunata kaikkia täällä paikalla olevia ja netin kautta seuraavia ja siunata tätä koko Lappeenrannan kaupunkia, että sinun sanasi saa olla elävää todellisuutta tänäkin päivänä. Isä Jeesuksen nimessä me rukoillaan Ukrainan kansan ja rauhan puolesta tänään Suomen seurakunnissa ja niin mekin haluamme täällä tehdä. Herra, me pyydetään sinun apuasi niin, että Ukraina voi säilyä itsenäisenä kansakuntana kansakuntien joukossa. Auta Herra, että saadaan aikaa pysyvä ja kestävä rauha, oikeudenmukainen rauha, niin ettei se aiheuta vaan lisää vihaa ja katkeruutta näiden kansojen välille. Ja me rukoillaan, Herra, että lohdutat niitä ihmisiä, jotka on menettänyt rakkaitaan näissä sodan aalloissa. Herra, armaha ja auta, että tulitauko saadaan nopeasti aikaa ja kaikki sotatoimet loppuu Ukrainassa Jeesuksen ihanassa nimessä. Aamen. Aamen. Aamen ja olkaa hyvä, tilaisuus jatkuu. Tämän viikonlopun aikana on hiukan ajatukset lentäneet kauas menneisyyteen. Kun me eilen soittokunnan kanssa aloitettiin harjoittelu, niin tuli mieleen se, että vuonna 1961 tähän seurakuntaan perustettiin torvisoittokunta. Ja täällä on ihan alkuperäisjäseniä, nouskaa ylös. Siellä on Arto Hämäläinen, siellä on Heikki Kauppi, Reijo Vartiainen,
Kari Hämäläinen, Tapio Sopanen ja Terho Kauppi. Onko vielä muita? Antakaas nyt aplodit tällaiselle miehelle. Kiitos. Joo. Niin, minäkin olen alkuperäinen, kyllä, joo. Meillä oli semmoinen onni, että me saatiin tuolta varuskuntasoittokunnan trumpetisti Paavo Riikonen opettamaan meille ensin musiikkiteoriaa ja sitten opetti meidät soittamaan. Me aloitettiin tammikuussa ja meidän ensi esitys oli toukokuussa ja me soitettiin yksi laulu ja se oli Jo joutui armas aika ja suvisuloinen. Ja se meni melkein yhtä hyvin kuin me soitettiin äsken. Äskeinen kappale oli Ungefrälst. Ja niin kuin varmasti ymmärrätte, niin vain toinen sana pitää paikkansa meistä. Eli nuori ja pelastettu, me ollaan vain pelastettuja ja entisiä nuoria. Se on marssi, jota me soitettiin jo silloin vuosikymmeniä sitten. Omakohtaisesti tämä seurakunta, miten mä sen nyt muotoilisin, on ollut mun elämäni kohdalla aivan ehdoton jalusta. Tässä seurakunnassa sai hyvää opetusta. Tässä seurakunnassa oli vanhempia, jotka rakasti meitä nuoria. Meillä oli soittokunnan takana Mannisen Iida-täti, joka kuunteli meidän soittoja ja sitten kun näki, että meillä alkoi aina välillä toi keskittyminen herpaantua, niin alkoi tulla pektuspastilleja sinne meidän porukkaan. Ja sitten kun me jokaisessa herätyskokouksessa soitettiin, silloin siihen aikaan, muistakaa, oli joka sunnuntailta herätyskokous, niin sitten oli semmoisia herätyssaarnaajia, jotka veti miten sitä sanotaan, nuotat tiukille. Ja niin me oltiin kontallaan koko soittokunta siinä katsomuspenkillä tekemässä parannusta. Ehkä meille ei ollut silloin vielä oikein avautunut se, että Jeesus Kristus, meidän Herramme, on kertakaikkisella uhrilla sovittanut meidän syntimme. Ja me tarvittiin aina semmoinen ryyppy, niin kuin vanhat autot tarvitsee, että jaksaa taas seuraavaan viikkoon. Omalla kohdalla tämä on ollut sillä tavalla hieno seurakunta. Mä tulin uskoon 6-vuotiaana poikana vuonna 1957 semmoisen nuorisopastorin kuin Eino Variksen kokouksessa. Ja menin kasteelle vuonna 1959. Jumala otti mut pyhällä hengellään leirillä 1959. Ja 1960 minut kastettiin. Ja vaikka mä olin 10-vuotias poika, niin mä tiesin, mitä minä olen tekemässä. Ja silloin löin käteni Jeesuksen käteen, enkä ole irrottanut. On ollut muuten hieno matka hänen seurassaan. Ja vanhassa Betaniassa, mehän oikeasti asuttiin siellä. Kuoroharjoitukset maanantaina, soittokunnan harjoitukset tiistaina, rukouskokous nupiksi, keskiviikkona varhaisnuoten kerho, jota Elvi muuten veteli. Hienoa nähdä, Elvi, täällä sinut. Sitten torstaina raamattotunti, perjantaina soittokunnan toiset harjoitukset, lauantaina nuorten kokous, sunnuntaina 2 kokousta. Ensimmäinen oli päiväkokous, jota silloin ei kutsuttu Jumalan palvelukseksi, vaan päiväkokous, ja illalla oli herätyskokous. Ja me palveltiin niissä kaikissa. Ja tietysti kaikkein ihanin muisto vanhassa Betaniassa on vuodelta 1971, 20.3., kun Marja-Liisan kanssa meidät vihittiin. 54 vuotta sitten. Ja on ihanaa saada olla hänen kanssaan naimisissa, maailman paras vaimo. Tässä tilaisuudessa, niin kuin kuulitte, meillä on lyhyitä puheenvuoroja ja sitten meillä on musiikkia. Seuraavaksi pääsette laulamaan kaikki yhdessä. Laulamme laulun On riemu, kun saan tulla sun Herra temppelis, hengellisestä laulukirjasta 164. Ja tämän jälkeen sitten kuoro, upea, hieno kuoro, jota Tuulikki aikoinaan yhdessä johdettiin kuoroa täällä 10 vuosia sitten johtaa. Ja he laulavat 2 laulua. Toinen on Olen kuullut Mooseksesta Kaislikossa kyllä. Ja sitten Kerran laulun saan taivaassa laulaa. Tämän jälkeen soittokunta soittaa sitten laulun tai kappaleen, jonka nimi on Uusi taivas. Se kertoo siis tämä sävellys sen, miltä näyttää, kun me kerran pääsemme kotiin.
Tämä on tämmöinen komia, tumma mies, joka pitää tuommoista kylttiä, jos lukee pyhäkoulu alkaa, tekisi mielellä lähteä mukaan, mutta kun on käskenyt täällä olla, niin haluatko sä siunata pyhäkoulua? Ajattelin, jos on saanut Tapion siunaamaan tämän pyhäkoulun, mutta voi mekin siunata meidät tässä kyllä. Tapio voisi tulla kyllä siunaamaan meidät. Taivaallinen Isä, kiitos siitä, että Raamatussa sanotaan, että sallikaa lasten tulla minun tyköni. Älkääkä estäkö heitä, sillä heidän kaltaisten on taivasten valtakunta. Herra, sinä näet nämä rakkaat lapset tässä edessäsi ja Leifin, joka heitä ohjaa. Herra, siunaa niin, että tuossa tilaisuudessa, pyhäkoulussa, jäisi jotakin niitä kultajyviä, siemeniä tulevaisuutta varten. Kiitos siitä, että siunaat lapsityön tässä seurakunnassa ja koko rakkaassa Suomen maassamme. Jeesuksen nimessä. Aamen. Seuraavana puheenvuoron tulee pitämään pastori emeritus, tietokirjailija, oma rakas veljeni Tapio Sopanen. Eli tämän näköinen mies. Ollaan samoista vanhemmista. Tapion puheen jälkeen kuoro laulaa 2 laulua. Meillä laulun aihe on verratun ja kun näen täällä Herrani kirkkauden, nämä laulut. Ja soittokunta soittaa sitten sen jälkeen Kaikki Jeesukselle Arto Hämäläisen johdolla. Ei, pastori näyttelee täällä ihan semmoisia elkeitä, että hän veti tuommoisen tyhjän lompakon taskustaan. Joo. Ja nähtävästi muistuttaa siitä, että kun me sitten tulemme siihen vaiheeseen, että alkaa tuo Kaikki Jeesukselle hymni, niin sen jälkeen alkaa uhrin kerääminen. Ja eikä tämä ollut sellainen hiljainen uhri, niin kuin on opetettu. Eli ei kilise, vaan kahisee. Hyvät ystävät, on ihanaa olla täällä. On vähän samanlainen tunne kuin amerikkalaisella senaattorilla, joka oli käymässä kuuluisassa Sing Singin vankilassa. Huipputurvallinen vankila. Hän oli tottunut pitämään puheensa ja aloittanut aina, että ladies and gentlemen, hyvät naiset ja herrat, mutta kun hän katsoi sitä kaljupäistä joukkoa, sieltä hän ajatteli, että ei näitä nyt voi sillä tavalla puhutella, että hyvät, kun ei siellä yhtään naista ollutkaan. Hän mietti, miten minä aloittaisin puheen. Ja hän sanoi, että on se hyvä, että te kaikki olette täällä. On se mukava, että te kaikki olette täällä, ettekä jossakin muualla. On ihana olla todella mukana täällä seurakunnan 100-vuotisjuhlatapahtumassa. Tämä seurakunta on ollut minunkin kasvattajaseurakuntani. Olen saanut seurakunnan puolesta hyvän kasvatuksen. En tiedä, onko se omalta puoleltani johtanut siihen, mitä seurakunnassa oli tarkoitettu. Joka tapauksessa niin juuret ovat täällä ja Jumalan armosta en ole koskaan tarvinnut katkoa niitä juuria. Vuonna 1959 leirillä tulin uskoon. Minun hengellinen isäni on Tauno Westerinen. Tuossa nousepas tänne ylös. Teltassa
luvattomasti hiljaisuuden jälkeen, kun kaikki muut siinä 8 hengen teltassa, jossa ei ollut pohjaakaan, niin olivat uskossa tai joku viimeksi iltanuotiolla antanut elämänsä Herralle, niin tämä Tauno oli niin fiksu, kun iltarukousta pidettiin siinä niin Tane kysyi, että Tapsa, etkö sinäkin haluaisi antaa elämäsi Jeesukselle? Niin mä sanoin, että kyllä minä haluan, en mä näin reippaasti sanonut, vähän hyvinkin näin, että kyllä minäkin haluaisin. Ja sitten kun pojat ilahtui siitä ja alettiin rukoilla, niin Alaric Sandberg, joka oli leirin opettaja, kuuli, että pitäisi ne pojat siellä metelöi. Niin Tanessa tai kerätä sanoa, että no kun Tapsa tuli just uskoon, niin Alaric, se oli todella sateinen kesä se 59. Alaric tuli suurinen saappainen vielä sinne meidän telttaan ja yhdessä siellä rukoilemme. Ja Alaric on aina pitänyt, että minä olen tullut, siis hän on minun hengellinen isäni, mutta todennäköisesti se on Tauno. On hieno homma, että näin evankeliumi menee eteenpäin. Tämän seurakunnan toiminnassa on nähty paljon ja runsaasti Jumalan suurta uskollisuutta. Jumalan uskollisuus on Raamatun mukaan se, joka ei koskaan muutu. Vaikka me olisimme uskottomat, hän pysyy kuitenkin uskollisena, sillä itseänsä kieltää hän ei saata, sanotaan Raamatussa. Hän on siis itsensä tähden ollut uskollinen tälle seurakunnalle. Ja jos ajatellaan, mitä kaikkea on koettu ja nähty ja tapahtunut, niin voidaan sanoa, että täällä soittajat, laulajat ja monet muut, me olemme kokeneet Jumalan uskollisuutta omalla kohdallamme. Täällä on 2., 3., jopa 4. polven uskovaisia, mikä kertoo vaan siitä, että Jumalan sana on tehnyt tehtävänsä. Lappeenrannan helluntai-seurakunnalla on ollut tietty erityisasema koko Suomen helluntai-liikettä ajatellen. Ja se johtuu vain yhdestä asiasta, että Viipuri oli 50 kilometrin päässä. Ja Viipuri oli silloin Suomen helluntai-herätyksen keskus, anteeksi vaan Helsingin Saalemin veljet. Se on ihan totta. Karjalan Kannaksella ja muualla Karjalassa oli valtavia herätyksiä ennen talvisotaa. Sinne perustettiin lyhyessä ajassa 14 helluntai-seurakuntaa. Viipurin seurakuntahan perustettiin 1919 vasta. Mutta 1911, kun Thomas Malbarrat, joka toi helluntai-sanoman Suomeen, kävi myöskin Viipurissa. Ja vuonna 2012 hän kävi myöskin Lappeenrannassa. Ja tiettävästi hän kävi Lappeenrannassa 2 kertaa. Ja siinä mielessä Lappeenranta on saanut nauttia kyllä paljon etuoikeuksia. Tuo sanoma, mikä silloin oli esillä, se oli niin uutta. Se oli niin ihmeellistä ja se oli niin voimallista. Nimittäin kun Albin Vepsäläinen kirjoitti näistä kokouksista vuonna 2012, Albin oli kastettu Viipurissa 1912. Ihan niitä ensi. Hän kertoi, kuinka Juho Turunen ja hänen työtoverinsa olivat täällä ja Jumala siunasi ylivoimaisesti, että Jumala paljasti salattuja syntejä. Ihmisiä tuli uskoon ja he täyttyivät pyhällä hengellä. Turunen, niin, nomen est omen sanotaan, nimi on Enne. Toivottavasti Mika. Tämä on hieno asia. Muuten tällä seudulla sitten vanhin helluntai-seurakunta on Karhula vuonna 1920, Voikkaa 23 ja sitten
Pyhtään Hirvikoskella ja täällä Lappeenrannassa 25. Myöskin täällä kun Taavetin ystäviä, niin Taavetinkin seurakunta oli niitä aika alussa syntyneitä seurakuntia. Ja kaikki se, mitä silloin on, niin ne oli sieltä Viipurista lähtenyt. Sieltä julistettiin Lappeenrantaan ja Imatralle asti evankeliumia, ja evankeliumi meni eteenpäin. Tämä on suuri kiitosaihe. Tämä on valtavan suuri kiitosaihe ja etuoikeuden aihe. Viipurissa toimi pelastusarmeijan upseeri, tämä Albin Vepsäläinen. Hän oli soittokuntalainen. Minä muuten sain aikanaan entisen Albin Vepsäläisen S-tuuban, joka oli soitin Mirssillä korjattu Helsingissä, ja Tapani sai Marttisen Väinön kornetin silloin, kun soittokunta perustettiin. Albinilla oli tavattoman mielenkiintoinen ansatsi, niin kuin sanotaan, kun hän soitti, ja hänen huulensa liikkui silleen, sanotaan, hyvin persoonallisesti. Ja Albin oli todella täyttynyt pyhällä hengellä ja tullut uskoon, ja hän kertoi näistä tilaisuuksista täällä, että niin se toinen oli Pekka Hakkarainen tietenkin, jotka yhdessä kulkivat myöskin paljon Inkerissä, niin että Jumala toimi. Sitten hän kertoo, että miten hän levitti myöskin hengellisiä lehtiä ja näin. Albin niin oli erotettu pelastusarmeijasta Viipurissa. Hän näytti minulle ja Iivosen Timolle semmoista pientä punakantista kirjaa, niin kuin sotilaspassi, sen kokoinen. Ja siinä sanotaan, että Albin Vepsäläinen on erotettu pelastusarmeijasta opillisen hairahduksen takia. Nimittäin Albin Vepsäläinen asui tässä naapurissa. Siinä oli autoilija Eino Anttosen talo, vihreä talo. Se oli toinen talo, Sokuran talo oli ensin ja sitten oli Anttosen talo tässä. Ja Albin asui sillä. Hän välillä asui Kotkassa, muutti 54 Kotkaan ja sitten tuli taas tänne takaisin. Oli mielenkiintoinen se hänen elämänsä. 54 ristinvoiton joulunumerossa Eino Ahonen kirjoittaa sen, miten Albin pelastui jatkosodan viimeisinä päivinä. Se oli 15. kesäkuuta 1944. Kaikki historiaa tuntevat tiesivät, että ne alkoi olla ratkaisuvaiheita. Kannas oli jo murtunut ja Viipuria pommitettiin. Valtava pommituskoneiden laivue pudotti Maaskolan asemalle pommeja, jossa oli ammusjunia. 2 ammusjunaa, täyttä ammusjunaa. Ja Albin pelasti siitä, hän sai Jumalalta varmuuden, että hän säilyy ehjänä. Hän pelasti 2 nuorta ihmistä siinä vielä ja kantoi turvaan siinä Liekkimeren keskellä sen nuoren neitosen. Jumala oli ollut hänelle uskollinen ja hän koki tämän omassa elämässään. Jatkosodan aikana siis Albin hän siirtyi sitten, hän oli vaihdemiehenä rautateillä, ihan niin kuin hämäläisen veljesten isäkin oli ollut. Syksyllä 1962, syksyllä vähän ennen kuin Lauri Kuitunen siirtyi täältä Jyväskylään, niin se oli syksyä. Lauri lähti, jos me väärin muistan, niin joskus marraskuun aikoina. Ja meillä oli näin, kun Tapani sanoi, että iltakokoukset olivat sunnuntai-iltaisin herätyskokouksia. Muuten niissä oli enemmän kansaa kuin sunnuntain päivätilaisuuksissa. Lauri Kuitunen, hän oli tämmöinen evankelista, henkinen, hän jatkuvasti piti sitä asiaa esillä. Ja tuossa tilaisuudessa me olimme soittokuntana, niin kesken tilaisuuden Albin kävelee Lauri Kuitusen luokse sinne etupenkkiin ja sanoo hänelle, kuiskaa hänelle jotakin. Ja sitten
Lauri taluttaa, jotka vanhassa Betaniassa olette muistatte, että siitä lattiatasosta piti vähän nousta, että pääsi sinne puhujapönttöön. Lauri taluttaa tämän jo vapisevan vanhuksen sinne puhujan pönttöön. Siinä hän on hiljaa ja sitten hän sanoi näin. Minulla on sanoma tälle seurakunnalle. Ja sitten vapisevalla äänellä hän alkaa laulaa. Mä saavun kohta rakkaani, sun taivaan kotiin noutamaan. Saat silloin nousta juhlahani, häsaalin riemuisaan. Oi morsian, o valmis valvo, mä saavun pois sun noutamaan. Ja kirkkauden istuimelle sun tempaan ikikunniaan. Hän lauloi 6 säkeistöä ja kertoi säkeistön. Koko kansa hiljainen. Mä muistan vieläkin sen tunnelman. Oli pyhä hetki ja me ymmärsimme, nyt Jumala puhuu. Ja kun Lauri Kuitunen lopetti tapansa mukaan kokouksen ja vetosi niihin, jotka haluavat antaa elämänsä Jeesukselle ja ketkä haluavat uudistua. Sehän oli Laurilla aina hyvin tärkeä asia. Me kaikki soittokunnan pojat olimme siinä katumuspenkillä polvillamme. Ja ajatelkaa, Lauri talutti Albinin alas. Ja ei ollut pitkääkään aikaa siitä, kun isä, joka teki tässä Anttosin talossa usein remonttia, tuli kotiin ja kertoi, Albin on päässyt taivaan kotiin. Jeesus tuli hänelle. Kiitos siitä, että tällaisia esikuvia on meillä ollut ja me saamme heidän elämästään oppia monia asioita. Jumalan armo ja Jumalan uskollisuus ovat olleet tämän seurakunnan tavallaan niin kuin tuki ja turva 100 vuoden ajan. Täällä on palvelut armoitettu ja sananjulistaja, niin kuin Tapani tuossa sanoi, on antautuneita vapaaehtoisia, semmoisia, jotka olivat valmiit lähtemään maaseudulle tai vankilaan tai mihinkä tahansa muualle evankeliumia viemään. Käytössä on ollut 10 eri työmuotoja. Ja seurakunnan Herra on itse pitänyt huolta seurakunnastaan. Ja se on valtavan suuri ilon ja kiitoksen aihe. Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Siis menneisyydessä 100 vuotta sitten ja siinä aikana. Juuri nyt, tänä aikana, jolloin nyt tunnetaan yleistä turvattomuutta muun muassa tämän tilanteen takia, mistä Mikakin otti esille tässä, kun rukoiltiin Ukrainan puolesta. Epävarmuus, mutta Jeesus Kristus on sama ja hän pitää huolen. Ja myöskin tulevaisuudessa, oli sitten toiset 100 vuotta vielä tai kuinka monta tahansa, niin hän on luvannut olla uskollinen. Niin kuin sanoin, hän on uskollinen itsensä tähden. 1980 Porin konferenssissa Amerikan suomalainen Albert Virkkala
piti erittäin mielenkiintoisen puheen ja raamattutunnin. Siinä hän muuten sanoi, että ystävät, puhe on niin kuin haitari. Vaikka sitä kuinka venyttää, niin ei se sen painavammaksi tule. Sitä on vähän vaikeampi hallita. Siis lopetankin tähän. Aamen.
Tämän seuraavan kappaleen aikana, joka on siis kaikki Jeesukselle, niin on uhrin keräämisaika. Allt till Jesus. Eli tulkitkaa niin kuin haluatte. Emeritus-lähetysjohtaja Arto Hämäläinen, joka johti silloin ja oli alkuperäisiä tuuban soittajia. Ja Artohan on monilahjakkuus ja lähti täältä sitten opiskelemaan Sibelius Akatemiaan ja tuli musiikin maisteriksi. Opettaja, no joo, mutta kuitenkin. Ja sitten Arto johti myöskin kuoroa. Ja sitten tapahtui sellainen asia, että Arto kun lähti Kokkolaan täältä, niin sitten tuo kuoron johtaminen kävi vähän huonosti. Helsingistä Lappeenranta oli helppo tulla aina viikonloppuisin, mutta Kokkolasta oli vähän vaikeampaa ja sitten kuoro joutui niin kuin tilanteeseen, että ei ole johtajaa. Ja seurakunnan johto sitten suuressa viisaudessaan ja lempeydessään niin tulivat mun luo. Mä olin 19-vuotias kaippari, täysin kokematon, ihan pöllö. Ja sanovat, että voisitko sinä Tapani ottaa kuoron johtaaksesi, kunnes me sitten löydämme paremman. Ja minun täytyy sanoa, että näin hienosti motivoitua tällaista rekrytointipuhetta en ollut ikinä elämässäni kuullut senkään jälkeen. Ja minä tietysti iloisesti otin kuoron ja meillä oli tosi hieno 8 vuotta ja sitten Tuulikin kun muutti Eskon kanssa tänne Lappeenrantaan, niin tuli siihen mun kaveriksi johtamaan. Ja sitten kun työ vei meidät tuonne Turkuun, niin sitten 8 vuoden jälkeen niin luovuin tästä jutusta. Kiitos Arto, kun läksit. Sain erittäin hienon tilaisuuden johtaa upeita laulajia ja palvella Jumalaa silläkin tavalla. Tämän jälkeen sitten, kun Arto johtaa tämän, niin hänen puheenvuoronsa on, ja me sitten yhteislaululla laulamme Nyt kiittäkää Jumalaa, Fanny Crosbyn sävellys, joka on, ajatelkaa, 1820-1915 välillä tehty, että jotkut sävelet vaan jaksavat elää vuosisadasta toiseen. Arto on tehnyt tähän ihan meille sovituksen tätä hetkeä varten. Siis tulette kuulemaan maailman ensi-illan, mutta laulakaa samalla kun me soitetaan, ettei käy niin, että me vaan soitetaan ja te katsotte suu auki. Mutta se on hieno sovitus ja kiitos Arto siitä.
Pysyin pystyssä. Ei enää ole ihan yhtä ketterää kuin joskus aikaisemmin. Mutta ensinnä Herrallemme suuret kiitokset siitä, että hän on ollut uskollinen tämän seurakunnan kohdalla 100 vuotta. Ja me saamme yhdessä täällä olla tätä ihmettelemässä ja häntä ylistämässä ja kiittämässä tästä. Tuon tähän terveiset puolisoltani Sirkalta. Hän ei sairaan takia päässyt tänne mukaan, mutta terveiset häneltä. Tämä seurakuntahan oli meidän yhteinen seurakuntamme siellä muutama vuosikymmen taaksepäin. Ja edelleenkin meillä on tänne siteet perheen ja sukujen kautta, ja sillä tavalla tämä on läheinen seurakunta ollut tässä kaiken aikaa. Itse asiassa kotiuduin Lappeenrantaan 50-luvulla. Ensi kontakti tosiaan oli jo 40-luvulla. Täällä oli helluntaiherätyksen kesäkonferenssi 1949 kesällä, ja semmoisena noin 3-vuotiaana taaperona olin siellä mukana. Jonkunlainen mielikuva on vielä tuosta tapahtumasta olemassa. Mutta tiiviimmin tuntuma tähän seurakuntaan syntyi 50-luvun puolella muutettuamme Mäntyharjulta Lappeenrantaan. Seurakunnan merkitys kasvoi oman uskonratkaisun myötä, jonka tein siellä noin 10-vuotiaana, ja kävin kasteella 12-vuotiaana. Sain kokea Pyhän Hengen kasteen sitten 12-vuotiaana niin ikään. Ja sitten tuo kutsu lähetystehtäväänkin tuli siellä varhain, noin 10-vuotiaana. Ja se tuli lukiessani muutamia Raamatun jakeita, jotka kertoivat Jumalan suunnitelmasta tarjota pelastusta kaikille kansoille. Vasta myöhemmin selvisi, että maailmassa on kansoja 17 000, ja tiedän, että niitä nyt on noin 7 000 vielä saavuttamatta. Näky niistä on ollut yhteinen puolisoni Sirkan kanssa. Olemme nähneet näitä haasteita yhdessä monessa maassa, ja oma tieni on kulkenut noin 90 eri maahan. Samalla kun kiitollisuus Jumalan johdatukseen ja huolenpitoon täyttää mielen, sieltä nousee kysymys, entä jos? Entä jos elämä olisikin mennyt toisin? Onko tämä tarpeetonta jossittelua? Mutta entä jos ei olisi ollutkaan seurakuntaa, soittokuntaa, seurakuntakuoroa, mieskuoroa, erilaisia lauluryhmiä, joita tässäkin seurakunnassa on ollut monia? Ja entä jos varuskuntasoittokunnan trumpetisti Paavo Riikonen ei olisikaan tehnyt uskon ratkaisua muutamaa päivää ennen kuin isäni soitti hänelle, pyytäen häntä kouluttamaan vasta perustettua Betanian soittokuntaa? Entä jos Riikosen kollega Rauno Vante ei olisi jatkanut Paavon opetustyötä? Olisinko minä, veljeni ja soittokaverimme kasvaneet niihin tehtäviin, joissa olemme vaikuttaneet Lappeenrannassa, Suomessa ja jopa eri puolilla maailmaa? Olin 13-vuotias aloittaessani tuubansoittajana. Erinomainen pesti ujolle pojalle. Oli turvallista tarkkailla maailmaa ison instrumentin takaa ja kokea samalla palvelun iloa luodessani mörähtelevällä instrumentilla pohjaa harmonialle. Betanian etunurkassa oli lähellä katumuspenkkiä, paikka, johon liittyi tärkeitä elämän ratkaisuja, niin kuin jo Tapion kautta kuulimme. Sieltä salin etuosasta alkoi avioliittommekin 55 vuotta sitten. Mutta entä jos ei olisi ollutkaan uskovia vanhempia ja isovanhempia? Entä jos ei olisi ollutkaan Eino Varista, Lauri Kuitusta, Aatista puhumattakaan, Yrjö Pellonharjua, Matti Kylliästä, Eero Löppöstä ja lähetysperhe Heinikaisen kuvaa seinällä, Himasen sisarusten lähettämistä Taimaahan, Aira Kolkkaa ja monia vierailevia tähtiä, jotka toivat kukin oman perspektiivinsä mukanaan. Tai käyntejä Konnunsuon vankilassa, Aarne Ylpön saarnallessa vangeille, kaihtamatta puhumasta murhan hengestä, mutta samalla tihkuen Kristuksen rakkautta kuulijoitaan kohtaan. En silloin tiennyt, kuinka Ylpön sanat arkkipiispalle ja sitä kautta Mannerheimille olivat pelastaneet Suomeen tulleet juutalaispakolaiset keskitysleirille joutumiselta.
Kuinka paljon köyhempi olisi elämäni ilman näitä kohtaamisia ja kokemuksia? Ne synnyttivät ja vahvistivat halun palvella samaa Herraa, joka ylpössä ja muissa esikuvissa vaikutti. Sen seurauksena olen saanut valmentaa ihmisiä 10 maissa maailman tärkeimmän viestin eteenpäin saattamiseen. Entä jos en olisi seurannut ylhäältä tullutta kutsua? Entä jos en olisi jättänyt mielenkiintoista ammattiani musiikin parissa? Entä jos en olisi ottanut välillä askeleita tyhjän päälle? Ainoana turvana se, että kutsujani tietää kaiken ja on luvannut huolehtia minusta ja perheestäni. Menneiden vuosikymmenen kokemuksella sanon, hän ei ole pettänyt koskaan. Hänen uskollisuutensa ei ole minun onnistumiseni tulos. Entä jos muuttuu tarpeettomaksi, kun alkaa tajuta, että kaiken mahdollistaja en ole minä, vaan hän? Olipa kysymys minun, sinun tai seurakunnan työn tuloksista, meidän kriteerimme eivät ole päteviä niitä arvioimaan. Mikähän kulloinkin on Herrallemme merkityksellistä? Sekö kuinka monessa maassa olen saanut palvella? Tuskin. Sekö kuinka monta olen saanut olla jotenkin auttamassa uskontielle? En ole pitänyt sellaista kirjaa, kun en kuitenkaan tiedä tarkalleen, mitä kunkin sydämessä tapahtuu. Massoja merkityksellisempi on se, jos on saanut olla jollekin yksilölle avuksi. Mieleeni nousee esimerkiksi tsekkiläinen pikkupoika Pepita. Sain olla auttamassa häntä uskontielle laittomalla kesäleirillä 1980-luvulla Tatravuoriston pienessä maalaiskylässä. Sinne ei arveltu kommunistien milisien ensinnä retkillään osuvan. Tai että sain jakaa uusia testamenttia halukkaille Tiranan stadionilla yhdessä kansainvälisen aktioryhmän kanssa Albaniassa pidetyssä ensimmäisessä suuressa evankelitapahtumassa kesällä 1991. Tapasin viime vuonna yhden tuossa tapahtumassa olleista. Hän kertoi tulleensa uskoon jonkin aikaa sen jälkeen. Kuullessaan minun olleen tuossa mukana, hän ilahtui ja sanoi painokkaasti, kiitos, että tulit. Tämä veli, Illi Doki, on nyt Albanian kaikkien evankelisten uskovien puheenjohtaja. Näitä uskovia on nyt tuhansia, vaikka heitä 1991 löytyi tuskin 10 koko maasta. Tätä tekee meidän Herramme. Ja tähän lopuksi siirrytään ylistämään Herraa laulaen. Ja laulu, johon pyydettiin tämä sovitus tekemään, sen sanat alkavat, nyt kiittäkää Jumalaa suuruuttansa. Haluan itse kiittää Jumalan suuruutta siitä, mitä hän on saanut vaikuttaa menneinä aikoina, meidän omalla kohdallani, perheeni kohdalla, seurakuntien kohdalla. Ja uskon, että haluatte samoin olla tätä kiitosta hänelle antamassa. Nyt kiittäkää Jumalaa suuruuttansa, nyt laulakaa hänelle kunniaansa. Hän poikansa uhrasi rakkaudessaan. Hän aukaisi porttinsa lapsille maan. Näissä muutamissa jakeissa on mielestäni tiivistettynä Lappeenrannan helluntaseurakunnan koko historia ja sen menestyksen perusta. No niin, siirrytään laulamaan tätä juhlavaa laulua. Sitä joskus lauletaan täydessä Royal Albert Hallissa Englannissa. Voitte kuvitella sen tunnelman, kun se halli kaikuu tämän laulun sevelistä, mutta täytetään nyt Betania tällä samalla ylistyksellä, yhtyessämme laulamaan. Laulu siis 518 hengellisestä laulukirjasta. Ja niin kuin Arto sanoi, niin antaa tulla. Ja jos ei kukaan näytä, että nousee seisomaan, niin täällä pastori nousee seisomaan rouvansa kanssa, niin nouskaa hän nousee nyt jo. Tämä on hienoa, tule vaan, joo. Tämän jälkeen kuoro laulaa laulun Kohta taivahan kellot jo soittaa. Ja sitten me soittokuntana vielä soitetaan Uskon ihmeisiin. Ja se on meille semmoinen, niin kuin sanoisiko, selvä juttu, että ihmeetähän tässä on elämä täynnä. Ja hänen nimensä on ihmeellinen. His name is wonderful. Ja sitten jatkamme.
yhteistä tilaisuuttamme. Aina puolessa välissä näköjään tulee tämä mikki. On ollut aivan tautisen ihanaa olla teidän kanssanne. Minä en tiedä, miten teillä on, mutta me ollaan vähän niin kuin nautittu täällä. Hirveitä on ollut soittaa, kun ansatsit on kovilla, mutta tosi aika upeasti meni. Antakaa vähän aplodit. Kiitoksia. Vielä loppurukoukseen tulee Helsingin Saalemin suuren seurakunnan pastori meitä johdattelemaan. Ja sen jälkeen me soitamme vielä rukous-nimisen kappaleen, eli bön ruotsiksi. Se on hyvin kaunis tämä ruotsin kieli. Ja sitten tämän soittamisen jälkeen niin meillä on tietysti vielä yksi kappale. Ja se on se vanha kunnon helluntalaisten lopetuskappale, kun me lauloimme silloin nuorena, kun me yhdymme kerran, nyt se on, kun me kohtaamme kerran. Kiitos Tapani. Ihan ensiksi haluan terveiset välittää teille seurakunnan entiseltä paimenelta Mauno Viinikkalalta. Hän pyysi sanomaan kaikille, jotka hänet vielä tuntevat täällä Lappeenrannassa, oikein rakkaat terveiset. Hän on nyt pari kuukautta ollut puolittain halvaantuneena sairaalassa, mutta pää toimii ja sydän on ennallaan ainakin Jumalan valtakunnan asioita kohtaan. Sen verran tässä aasinsillan tähän rukoukseen rakennan, että tilaisuuden nimi oli Säveliä menneiltä vuosikymmeniltä. Ja mulle se kertoo siitä, miten täällä on jo monta kertaa noussut esiin se, että miten uskollinen ja hyvä Jumala on. Ja toisaalta muistuttaa myöskin siitä, että tämän päivän seurakunta on useamman sukupolven seurakunta. Ei koskaan pitäisi juuria unohtaa, eikä vain helluntain juuria, vaan jos mietitään sitä, että noin 2000 vuotta sitten oli seurakunnan syntymäjuhla. Ja siitä läpi vuosisatojen ja noin 2000 vuoden ajan on Jumalaa palveltu eri tavoin. Ja me olemme mukana tuossa jatkumossa. Eikö ole upeaa, että Jumala on ollut uskollinen näin kauan omalle seurakunnalleen ja siunannut myöskin näitä paikallisia seurakuntia täällä Suomessa ja myös Lappeenrannassa. Sukupolvien jatkumo, sukupolvien ketju. Ja yhdessä saamme menneiden vuosikymmenten sävelien, niin kuin tämän päivänkin sävelien myötä, yhdessä olla häntä palvelemassa. Te olette niin paljon saaneet istua, että eiköhän me nousta loppurukouksen ajaksi seisomaan. Taivallinen Isä, me kiitämme sinua sinun hyvyydestäsi, sinun uskollisuudesta ja siitä kaikesta, mitä sinä olet meille osoittanut henkilökohtaisesti. Mutta Herra, sen lisäksi me tiedämme, että olet meille antanut sen tehtävän, että me olemme saaneet opetuslapseutua, jotta me voisimme tehdä opetuslapsia. Ja tuo sama jatkumo on jatkunut läpi kirkkohistorian. Seurakunta ei mikään ole kyennyt voittamaan. Eivät vainot, eivät sodat, eivät minkäänlaiset mullistukset, ei korona, ei myöskään sodat, joita nytkin käydään, vaan sinun seurakuntasi elää. Ja ehkä tänä päivänä me tarvitsemme taas enemmän kuin koskaan tai enemmän kuin pitkiin aikoihin sinun seurakuntaasi pitämään yllä toivoa, sanomaa armosta ja ohjaamassa ihmiset sinun luoksesi ja pitämään huolen siitä, että me myös pysymme sinussa. Herra, siunaa tätä seurakuntaa. Siunaa sen jokaista jäsentä, siunaa jokaista, joka täällä palvelee, siunaa niitä, jotka eivät tänään ole paikalle enää päässeet. Kiitos siitä, että jokaisella on merkitys sinun valtakunnassasi, koska me olemme rakentamassa sitä, me olemme rakentamassa maailmanlaajuista seurakuntaa, mutta saamme sen tehdä täällä Lappeenrannassa tämän paikallisen seurakunnan kautta. Ja kiitos siitä, että siunaat meitä, jotka olemme päässeet tänään ja eilen tänne kokemaan lämpimiä nostalgisia muistoja ja rakentumaan yhteydestä. Säilyköön yhteys myöskin tämän seurakunnan keskellä. Sitä me pyydämme Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä.